5. Mooseksen kirja ja 29. luku ja jae 28. Tai ensiksi voi jotain sanoa, me oltiin tuossa viime lauantaina Hämeenlinnassa, meillä oli semmoinen tilaisuus siellä, vankilan työtä tavallaan siellä, ja siellä oli luterilaisia, siellä oli helluntalaisia, vapaakirkkalaisia, ja oli monenlaista puheenvuoroa, ja sitten käytiin sen päätöspuheen sitten siinä, ja siellä oli sitten yksi semmoinen pappi, joka minä nyt vähän käsittäisin, että se ei ole oikein itse uskossakaan, se on pitkä ponihäntä tukka, ja kaksi paksua, niin kuin romaneilla on semmoisia paksuja sormuksia, niin semmoisia roikku korvassa. Sitten siellä oli semmoinen kireä nahkapuku ja se oli miettikin. Mä ajattelin, liperit sit kaulassa, mä ajattelin, se on vankilan pappi vielä. No sit mä pidin sitä puhetta ja puhuin siinä, niin se rupeaa hipsimään sieltä ulos. Ja ei kestänyt kuulla. No semmoinen ihminen, joka se ei ole elävässä uskossa, niin sitä käy hirveästi vaivaamaan se, kun Jumalan sana käy kohden. Ja se rupeaa niinku riisumaan siellä sitten sitä kaiken näköistä omaa vanhurskautta ja kaikki omia tekoja, mistä Ilpakin tuossa puhui ja sillä lailla. No sitten oli hyvä, me oltiin seuraavana päivänä Jokelan vankilassa ja siellä ei ole vielä koskaan ollut mun aikana siellä kirkossa naisvartijoita ja nyt oli paria. Ja siinä taas oli oikein väkevä tilaisuus. Jumala oli sanonut ennen sitä tilaisuutta. Meillä oli edellisen kerran vaan, kun oltiin Jokelassa, niin 203 kuulijaa. Ja sitten ennen kuin mentiin sinne, niin arvoteltiin, että montako, niin mä sanoin, että siellä on 10 kaveria tänään. Ja sitten mennään sinne sisälle, niin siellä on 10 kaveria. Ja sitten se oli hyvä se naisvartija, kun se oli siellä sitten ja sana alkoi käymään kohden. Se meni ihan kippuraan ja se oli ihan niin kuin se on rukoillut siellä. Ja sitten se välillä se käveli ylös ja käveli ja pyöri ja se oli ihan sillä jotenkin otettu se vartija. Niillä on niin tiukkaa, kun ei uskalla sitä ratkaisua sillä aina tehdä. Ja sitten kun me lopetettiin se tilaisuus, saatiin yhden pojan poista rukoilla siinä ja mennään pois, niin se ilmoitti sinne portille ja sitten sanoi, että täällä on nämä kolme kirkkoherraa. Niin se vaikutti jotenkin, ajattelen, se kokous sillä lailla, että ruvetaan jo herrottelemaan. Että tuommoinen 50 minuutin, se oli 50 minuutin tilaisuus siellä Jokelassa, kun on nipistänyt 10 minuuttia pois siitä, niin sillä lailla. Mutta ajattelen, että tämä Jumalan sana, tämä tekee tehtävänsä. Jos ihminen ei ole uskossa ja se haluaa avata sen sydämen Jumalalle, niin se voi tulla uskoon ja pelastuu. Mutta sitten taas, jos on tämmöinen, että se paaduttaa, niin tulee kauhean vaikea olo ja on semmoinen kiusaantunut olo ja sillä lailla. Mutta siinä kannattaisi, kun tulee sellainen vaivaantunut ja kiusaantunut olo, niin avaa se sydämessä. Jeesus sanoo, että avaa mulle sydämessä ja päästä mut sinne sisälle. Nimittäin Jeesus ei koskaan tee kellekään väkivaltaa. Jeesus vapauttaa, armahtaa, antaa synnit anteeksi ja pelastaa. Ja tekee kaikkea muuta hyvää. Se on niin valtava Jeesus, joka tekee. Mutta katsotaan ihan pikku pätkä tuolta vanhasta testamentista. Joku tämä Raamattu on Jumalan sanaa ihan alusta loppuun saakka. Ihan jo, jos näin lasketaan, että se on ne 6000 vuotta, ainakin tämä Jumala, tämä on ollut tämä Raamattu sillä lailla. Niin täällä Mooseksen aikana jo, jos me ajatellaan tätä Moosesta ekana, millainen tyyppi se oli. Ekana se meinasi siellä kuolla jo siellä Niilin virrassa, kun se pannaan kaislaarkkuun. Siellä on krokotiileja ja me tiedetään, että niilikrokotiilit on tosi isoja, mitä ollaan katettu, jotain 5-6 metriä ja painaa. Mutta ajattele, kun se uskossa pannaan siellä, kun oli tämmöinen tullut, että kaikki lapset pitää tappaa ja sillä lailla ja hebrealaiset, että niistä tulee nyt niin valtava kansa, että ne vallottaa tämän Egyptiä sillä lailla ja Faaraa kävi pelkäämään ja pani, että kaikki tapetaan nyt ne pienet ja eihän se Mooseksen äiti sitä niin kuin halunnut, että se tapetaan, vaan se panee sinne kaislaarkkuun ja rukoile, varmaan pistää virran vietäväksi ja rukoile, että Jumala, jos sä jotenkin nyt varjelisit tuon meidän pojan ja itse jää kyttäämään sinne puskaa vielä, että mitä tapahtuu. Ja Faaraan tytär tulee peseytymään sinne palvelijoiden kanssa ja ne näkeekin, että se on ja näyttää, että mikä toi on lapsi otetaan ja se on hebrealaisten lapsia.
No siellä Mooseksen äitihän tulee siellä, että minä voisin hoitaa imettäjänkin sille lapselle. Ja sitten se sanoi Faaraan tytär vielä, että mä maksan palkankin siitä. Silloin alkoi ensimmäiset lapsiset toimia. Joo, ettei ne ole mikään keksitti täällä. Jos ne keksittiin jo monta tuhatta vuotta sitten lapsiset. Ja niinhän se Mooses kasvoi siellä hovissa ja sillä lailla. Mutta sitten kun se näki joskus jo vähän vanhempana, että hebrealaisille tehdään pahaa ja kiusataan niitä ja sillä lailla, niin se menee ja kattelee, kukaan huomaa ja tappaa yhden sitten siellä egyptiläisen sotilaan. Ja ajattelee, että Mooses oli murhamies, joo. Lähti sitten hatkaa, kun olisi kuolemantuomion saanut ja sitten Jumala kohtaa häntä siellä erämaassa, kun hän on monet vuodet ollut ja siellä, niin sitten Jumala kohtaa ja meinaa valita, että hänestä nyt tulee tuommoinen ase sitten vapauttamaan hänen sitä hebrealaista kansaa ja sillä lailla. Ja nyt Mooses on siellä johdattanut ja varmaan eniten puhutaan Mooseksesta Raamatusta. Heillä on 5 kirjaakin kirjoitettuna ja sillä lailla, niin täällä nyt Mooses on, mutta ajattelin sitä, kun se Mooseskin oli tämmöinen, että se tappoi miehen ja kaiken näköistä välillä äänkytti siellä, että eihän minä ole mikään puhemies, että eihän minä, että on kankea kieli ja hidas puhe ja koko aika vänkää niin kuin vastaan, kun Jumala kutsuu niin kuin työhönsä sitä. Eikö se aika tuttuu meilläkin, kun Jumala kutsuu ja alkaa puhumaan, kun meidän pitäisi kuulla se Jumalan ääni. Ja ruvetaankin, en minä nyt tehdi ja on jotain muuta. Siellä on kissan ristiäiset ja cheese-markkinat. Pitäisi lähteä voittaa sieluja ne, kun pitää joku kalapurkki mennä ostaa tai jotain muuta. Keksitään semmoisia jonnin joutavia asioita, kun Jumala kutsuu meitä valtakunnansa työhön. Tähän työhön, mikä on kaikista valtavin asia. Mulla on semmoinen kaveri tässä meidän yhdistyksessä, se on Turun yliopistollisen keskussairaalan professori. Se oli kerran sitten mukana siellä, se on meidän yhdistyksen puheenjohtaja ja mä oon nyt varalla siinä varapuheenjohtajana. Ja oltiin Riihimäen vankilassa pitämässä kokousta ja sitten tämä Matti on tämän nimi ja mä sanoin pojille sitten siellä, että teillä ei varmaan kovin usein täällä on professori ollut puhumassa. Ja sitten Matti puhui siinä ja Matti sanoi, että hän on nyt saanut ylennyksen. Ajattelin, se professori aika kova sana, ja täälläkään varmaan monta professoria. Niin se sanoi, että hän on saanut ylennyksen, kun hänet on korotettu vankilaan lähetiksi. Ja se on ihan totta, se on aivan totta. Olit sen Jumalan valtakunnan työntekijänä mikä tahansa, niin se on korotettu korkeammalle kuin mikä tämän maailman lähettiläs tai mikä näin. Se on aivan varma. Jumala sen noteraa aivan eri lailla. Ja sittenkin kun me tehdään Jumalalle tätä työtä ja palvellaan elävää Jumalaa, niin meidän pitää sittenkin ymmärtää, kuinka valtavan arvokasta työtä me tehdään. Esimerkiksi mä oon päivätöissä 8 tuntia päivässä ja totakin kiinteistöalaa tehnyt 10 vuotta, niin ei se ole mun päätyä ollenkaan. Mun päätyä on palvella elävää Jumalaa tehdä sitä. Totta kai mä ne hommat teen hyvin siellä, ettei tuu sanomisiin. Me ei joka päivä töihin, en ole koskaan pois sieltä. En ole ainakaan vielä ollut tänä päivänä. Aina on siellä, kun pitää olla ja sillä lailla. Ja näytän niille esimerkkiä, millä lailla tehdään. Ja sitten mä teen viikonloput evankeliumityötä ja viikot, miten päin oltiinhan Ilpon kanssa nytkin Nupiksen asuntolassa tiistaina ja sillä lailla. Tehdään töitä, mutta tää on päätehtävä palvella elävää Jumalaa niin kauan kuin elämä pihisee. Niin kauan kuin elämä pihisee, mä oon päättänyt palvella elävää Jumalaa. No, täällä Mooses sitten saa Jumalalta sanoja. Ja se on tämä 29. luku 5. Mooseksen kirja, 28. jae. Ja täällä on valtavasti semmoisia asioita tässä Mooseksen kirjassakin, mistä ne sitten lainaa sieltä Uuden testamentin puolelle ja puhuu. Mutta tämä nyt 5. Mooseksen kirja ja 29. luku ja tämä viimeinen jae 28 sanoo tällä. Mulla on tämä Raamattu kansalle käännä. Salatut asiat kuuluvat Herralle, meidän Jumalallemme. Mutta ne, jotka on ilmoitettu, kuuluvat ikuisesti meille ja meidän lapsillemme, että me toimisimme kaikkien tämän lain sanojen mukaan. Salatut asiat on Jumala.
Mutta nämä ilmoitetut asiat, mitä Jumala on Raamatussa meille ilmoittanut, ne kuuluu meille ja meidän lapsillemme, ja että me noudattaisimme tätä Jumalan sanaa ja menisimme tässä eteenpäin. Näin se on tarkoitettu meille ja ihan meidän parhaaksemme vielä. Ja seuraava jae sanoo siellä 30. luku, kun kaikki tämä kohtaa sinua, siunaus niin kuin kirouskin. Elämässä on kaksi puolta, on siunauksen puoli ja on myös kirouksen puoli. Niin. Ja kun tämä kaikki kohtaa sua siunaus niin kuin kirouskin, jotka mä oon asettanut sun eteesi, niin silloin sä menet itseesi. Ja tämä on valtavan tärkeää, että ihminen menee itseensä, tutkii sitä itseänsä. Niin. Helppohan se on mennä toisen puseron sisään ja no sä oot nyt tehnyt sitä ja sä oot nyt retkahtanut siinä. Mutta se pitäisi mennä nyt ihan itsensä ja katsella ja sorkkiin vähän sitä omaa tuntoa, sydäntä ja ajatusmaailmaa ja pistää sinne. Niin ei ole paljon enää sorkkimista muiden asioissa, kun aletaan vaan tutkia sitä itseensä, niin kuin Jumalan sana sanoo täällä. Sä meet itseesi. Sä menet itseesi kaikkien kansojen keskelle, joiden luo Herran sun Jumalas on sut karkottanut. Sä palaat Herran sun Jumalas luo, sinä itse ja sun lapsesi. Te olette koko sydämestäne ja koko sielustanne hänelle kuuliaisia kaikessa niin kuin minä tänä päivänä sinua käskin. Silloin Herran sun Jumalas kääntää sun kohtalos ja armahtaa sua. Herra sun Jumalas kokoaa sut jälleen kaikista kansoista, joiden keskuuteen hän on sut hajottanut. Nyt jos me katsellaan Israelin maata tänä päivänä, kuinka kaikista eri maailman kansoista on juutalaisia koottu sinne, niin miten Mooses jo noin 6000 vuotta sitten tietää tämmöiset asiat? No sitä varten, kun Jumala on sille sanonut. Herra sun Jumalas kääntää sun kohtalos ja armahtaa sua. Herra sun Jumalas kokoaa sut jälleen kaikista kansoista, joiden keskuuteen hän on sut hajottanut. Vaikka sut olisi karkotettu maan ääriin, Herra sun Jumalasi kokoaa ja noutaa sut sieltäkin. Herra sun Jumalas tuo sinut siihen maahan, jonka sun isäsi otti omakseen. Ja sä saat ottaa sen omaksesi. Hän tekee teille hyvää. Hän antaa teidän lisääntyä lukuisammiksi kuin isänne oli. Ja Herra sun Jumalas ympäri leikkaa sun sydämesi ja jälkeläistesi sydämet niin, että sä rakastat häntä koko sydämestäsi ja koko sielustasi ja niin sinä saat elää. Ja se on tärkeää, että meidän sydämemme ympäri leikataan. Sydämen ympäri leikkaus hengessä me saadaan kokea se uudesti syntyminen ylhäältä elävän toivon. Ei se Nikodemuskaan sitä tajunnut, kun hallitusmiehet lähettää sen yöllä sit kyselemään Jeesukselta ja sanoo, että herra, kyllä me tiedetään, että sun opettajaksi tulemisesi on Jumalasta. Ei kukaan voi tehdä tollaisia tunnustekoja, mitä sä teet, ellei Jumala ole hänen kanssa. Jeesus sanoi, että teidän tulee syntyä uudesti ylhäältä. Joka ei synny vedestä ja hengestä, ei pääse Jumalan valtakuntaan sisälle. Ja puhuu uudesti syntymisestä ja toinen siinä sanoo, että no hän se nyt voi äitinsä kohtuu takaisin ihminen mennä ja syntyy. Mutta Jeesus puhuu sitä uudesti, jos ette uudesti synny ylhäältä, te ette voi nähdä Jumalan valtakuntaan. Jos ette synny vedestä ja hengestä, ette pääse sisälle sinne valtakuntaan. Eihän se auta, että me vähän kurkistetaan ja nähdään sinne, että siellä on Jumalan valtakunta. Meidän täytyy päästä Jumalan valtakuntaan sisälle. Että meidän sydämet ympäri leikataan hengessä, mistä jo täällä Mooses puhuu, täällä 5. Mooses. Ajattele, kun sä tuut oikein kunnolla uskoon. Mä sanon, että on kahdenlaisia uskovaisia. On uskovaisia ja sitten on tosi uskovaisia. Ja mun mielestä meidän pitäisi kaikkien olla tosi uskovaisia, jotka rakastetaan Jumalaa. Ja meidän homma on se, että me palvellaan elävän Jumalaa ja viedään tätä rakkauden sanomaa ihmisille. Ettei ne joudu sille kirouksen tielle, minkä Jumala on asettanut siunauksen tien ja kirouksen tien. Ja se toivoo meille, että me oltaisiin siunauksen tiellä koko aika. Niin, halleluja. Sä saat elää, kun sä koko rakastat Jumalaa koko sydämestäsi ja sielusta, niin sä saat elää.
Ja sitten se sanoo, Herra, sinun Jumalasi antaa kaikkien näiden kirousten kohdata sun vihollisiasi ja vihamiehiäsi, jotka vainosivat sinua. Ja silloin sä kuuntelet jälleen Herran ääntä ja teet kaikki hänen käskyjensä mukaan, niin kuin mä tänä päivänä sua käsken. Herra, sun Jumala siunaa runsaimmiton kaiken, mitä sä teet. Eikö valtavaa saada semmonen siunaus ja semmonen Jumala oikein omakseen, joka siunaa kaiken, mitä me tehdään. Raamattu lupaa täällä niin. Herra, sun Jumala siunaa runsaimmiton kaiken, mitä sä teet. Hän tekee sun ruumiin hedelmän ja karjasi jälkikasvun hyvin lukuisaksi ja maasin sadon hyvin runsaaksi. Herra iloitsee sinusta jälleen, sinun parhaaksesi, niin kuin hän iloitsi isistäsi. Ajattele, Jumala iloitsee meistä, meidän parhaaksemme. Jumala iloitsee oikein ihmisestä, jonka hän eräänä päivänä on tehnyt, jonka sieraimiin hän on puhaltanut elämän hengen. Jumala iloitsee susta ja musta ja meistä kaikista. Mutta hän ei siitä iloitse, että me tehdäänkin sitten syntiä. Ei me otetakaan tätä tosissaan, tätä Jumalan sanaa ja ruveta rakastamaan häntä ja saamaan niitä siunauksia. Ei kannata yhtään ihmetellä, jos elämä on kirousta ja koko aika on tappioita ja takapakkia tulee ja ikinä ei ole mitään, ei mikään riitä, aina on käsi ojossa niin kuin entisessä elämässä. Kuule, käänny synneistä pois ja tuu Jumalan puoleen, niin sä oot siunatun elämä. Mä oon niin siunattu, että en kehtaa sanoa, kun menee jo yli. On niin valtavat siunaukset Jumala antanut näiden vuosien ja vuosikymmenien aikana, mitä on saanut häntä seurata, että ei ikinä ole puuttunut mitään. Ja monta kertaa on ollut niin paljon, että on voinut muillekin jakaa, ettei ole vaan omiksi tarpeeksi ollut. Kun sä kuuntelet Herran sun Jumalas ääntä, ja kun sä noudatat hänen käskyjä ja säädöksiään, jotka on kirjoitettu tähän lainkirjaan, kun sä palaat Herran sun Jumalasi luo koko sydämestäsi ja koko sielustasi. Tämä Jumalan palvelus ei ole semmoista ollenkaan, että mä niinku palvelen silloin Herraa, kun mulle sopii. No joku voi silläkin tehdä, mutta ei se elämä ole sillä lailla onnellista. Ei se ole sitä, mitä Jumala haluaa. Jumala, kun on antanut meille kaikkein parhaimpansa, ainokaisen poikansa, niin hän odottaa, että mekin annetaan tämä koko elämä hänen käsiinsä ja palvellaan häntä. Tehdään Jumalan tahtoa, toteutetaan meidän omassa elämässämme. Se on niin kuin kaikki kaikessa. Jumala sitä silloin. No sitten 11 jae sanoo näin. Tämä käsky, jonka mä tänä päivänä sulle annan, ei ole sulle liian vaikea täyttää, eikä se ole liian kaukana. Se ei ole taivaassa niin, että sun tarvitsisi sanoa, kuka nousee meidän puolestamme taivaaseen noutamaan sen ja julistaa sen meille, että me voitaisiin noudattaa sitä. Eikä se ole myöskään meren takana, että sun tarvitsisi sanoa, kuka menee meidän puolestamme meren taa noutamaan sen ja julistaa sen meille, että me voitaisiin noudattaa sitä. No missä se on, kun ei se ole taivaassa, eikä se ole meren takanakaan. Niin tässä se sanotaan, missä se on. Sana on aivan lähellä sinua. Se on sinun suussasi ja se on sinun sydämessäsi niin, että voit sen täyttää. Ja tästä ei nyt pääse mihinkään, kun sä oot kuuntelemassa Jumalan sanaa ja uskossa tätä julistetaan, niin se on sun suussa. Se on sun sydämessäsi se sana, uskon sana, mitä me julistamme. No sitten Jumala sanoo näin Mooseksen kautta. Katsomapa tänä päivänä sun etees elämän ja hyvän, kuoleman ja pahan. Nämä kaksi tosiasiaa kulkee läpi elämän meidän kanssamme. Se on se elämä ja kuolema, hyvä ja paha. Niin. Mä panen tänä päivänä sun etees elämän ja hyvän, kuoleman ja pahan. Ja kun mä käsken sua rakastaa Herran sun Jumalaasi, ja mä käsken vaeltaa hänen teitä, ja mä käsken noudattaa hänen käskyjä, lakeja ja säädöksiä, mitä varten? No että sä saisit elää, ja että sä lisääntyisit, ja Herra sun Jumala siunaisi sinua siinä maassa, jonka menet ottamaan omaksi.
Jumala haluaa, että hänen väkensä lisääntyy. Ja sen takia minäkin olen puhumassa ja käyn ympäri ja ihan joka paikkaa, mihin pyydetään meidän puhua. Ei semmoista paikkaa ole, mihin mä en menisi. Mä menen joka paikkaa ja mun tarkoitus on se, että Herran kansa lisääntyisi. Että olisi semmoinen puhe aina niin kuin viimeinen puhe, viimeistä kertaa, että mä saisin puhua ja tartuttaa jollekin sen usko tähän Jeesukseen. Ja että se saisi ottaa sen Jeesuksen vastaan. No viimeksi muistaakseni täällä oltiin, niin kolmehan täällä antoi elämän Jeesukselle silloin. Sinäkin rukoilit, että me oltiin rukoilemassa. Täällä kolme oli viimeksi. Ja monessa paikassa, missä ollaan, niin Jumala aina välillä kato, siunaa sillä lailla. Niin. No sit sanotaan taas, että jos sun sydämessä kääntyy pois, etkä sä oot kuulijainen, vaan annat itses vietellä kumartamaan muita Jumalia ja palvelemaan niitä, niin mä ilmoitan teille tänä päivänä, että te totisesti tuhoudutte. Ajatelkaa, se on ihan näin. Ettekä te kauan elä siinä maassa, jota menette ottamaan pois. Ja mä otan tänä päivänä taivaan ja maan todistajaksi teitä vastaan, että mä oon pannut sun eteesi elämän ja kuoleman, siunauksen ja kirouksen. Valitse siis elämä, että sinä ja sun jälkeläisistä saatte elää. No nyt on erilaisia harrastuksia, ja mikä täyttää elämäni. Niin tässä nyt Jumala antaa semmoista kolme pointtia. Ja jos me nämä kaikki kolme pointtia tehdään, niin meidän ei mitään, siinä on meidän koko elämä. Ja siinä riittää vauhtia. Mulla on tää 33 vuotta vähän yli, mitä mä oon ollut uskossa. Mulla ei koskaan ollut samanlaista päivää. Mulla on ollut valtavia päiviä. Olen mä nyt joskus ollut jossain erämaassakin vähän ja sillä lailla. Mulla on ollut valtavia päiviä. Aina on ollut erilainen päivä, kun Jumala on saanut johdattaa. Niin tässä on nyt nämä asiat, mitä meidän tulisi tehdä. Jos kolme asiaa. Rakasta Herraa sun Jumalasi. Se on ihan ykkösasia, että rakasta Herraa sun Jumala. No sit toinen tämmönen asia on tämä, kuuntele hänen ääntään. Ja sit kolmas asia, riipu hänessä kiinni. Ja nyt Jumalan sana sanoo näin, siinä on sinun elämäsi. Ajattele nämä kolme asiaa, rakasta Herraa sun Jumala. Kuuntele hänen ääntään ja riipu hänessä kiinni. Ja mä sanon, jos tämän tekee, tai jos pyrkii tekemään näin, mä saat on valtavaa elämä. Sä saat valtavan elävän Israelin pyhän Jumalan kanssa tehdä tätä matkaa. Sä saat mennä Jumalan johdatuksessa, pyhä henki siunaa ja johdattaa sua ja vie sut. Aina ei vie sinne, minne sä itse tahdot, mutta se vie sinne, minne hän tahtoo. Ja sä saat kokea Kristuksen veren voimaa. Halleluja! Okei, pyhän hengen voimaa. Ja saat kuule julistaa tätä asiaa. Halleluja. Nyt me mennään vähän tuonne vanhan testamentin puolelle. Uuden testamentin puolelle. Otetaan tuo Efesolaiskirjeen toinen luku. Ja sieltä jakeesta 12. Kirje Efesolaisille toinen luku ja jae 12. Moneltakohan mä aloitin puhumaan, en mä muista. Puolelta. No tässä aikaa sitten vielä. Ja tämä sanotaan näin. Muistakaa sen vuoksi, että te ennen lihanne puolesta pakanat ympäri leikkaamattomat. Näin teitä nimittävät ne, jotka lihan käsin tehdyllä ympärileikauksen mukaan sanotaan ympärileikatut. Että te siihen aikaan olitte ilman Kristusta. Olitte vaille Israelin kansalaisoikeutta, olitte osattomien lupauksen liitosta, ilman toivoa ja ilman Jumalaa maailman. Ajatte nyt, jos täällä on tänä iltana joku, joka on ilman toivoa ja ilman Jumalaa vielä maailman. Niin kyllä olisi korkea aika tänä iltana kääntyä pois sieltä toivottomuuden tieltä ja siellä. Niin ajattelkaa, että tämä maailma on tosi kova paikka. Me just tuossa matkalla juteltiin, kuinka kuolemakin voi tulla aivan yllättäen. Meidän seurakunnan vanhemmiston veli ja saarnaaja siellä, yllättäen sen sisko kuoli, tulee töistä kotiin, oli ihan siivosyntinen ihminen ja kaikkea tulee kotiin, ja yhtäkkiä kuoli vaan. Ei, ihan vaan silmänräpäyksessä. Noutaja voi tulla nopea. Munkin veli kuoli ihan yhtäkkiä 32-vuotiaana. Ei mitään kuolin syytä.
Se voi tulla niin nopea se kuolema, että enää me ei ehditä tehdä ratkaisua Jumalan puolella. Että jos sä vielä elät tänä päivänä toivottomana ilman toivoa ja ilman Jumalaa. Mutta nyt Kristuksessa Jeesuksessa olette te, jotka ennen olette kaukana, päässeet lähelle Kristuksen veressä. Ajattele se Kristuksen veri. Se pesee meidät synnistä, kaikista rikoksista, kaikista saastoista. Se on jotain valtavaa. Ja hän on meidän rauhamme, hän teki nuo molemmat ihmisryhmät yhdeksi, purki niitä erottavan vihollisuuden muurin. Kun hän omassa lihassaan teki tehottomaksi käskyjen lain säädöksineen, näin hän teki, jotta hän omassa itsessään loisi nuo kaksi yhdeksi uudeksi ihmiseksi ja niin tekisi rauhan. Ja jotta hän yhdessä ruumiissa ristillä, huomaa nyt tulee tästä sovituksesta, jotta hän yhdessä ruumiissa ristillä sovittaisi nuo molemmat Jumalan kanssa. Ja niin omassa itsessään tekisi lopun vihollisuudesta. Hän tuli ja julisti rauhaa teille, jotka olette kaukana. Ja rauhaa niille, jotka olivat lähellä. Hänen kauttaan on meillä molemmilla pääsy yhdessä ja samassa hengessä isän luo. Te ette enää ole vieraita, ettekä te ole muukalaisia. Te olette samaa kansaa pyhien kanssa, Jumalan perheväkeä. Ajattele, mikä valtava etuoikeus olla Jumalan perheväkeä. Se on jotain ihan mieletöntä, mitä tämä maailma ei ymmärrä. Apostolien ja profeettojen perustukselle rakennettuja, kulmakivenä itse Kristus Jeesus. Hänessä koko rakennus liittyy yhteen ja kasvaa pyhäksi temppeliksi Herraksi. Hänessä teki rakennutte, huomaa, yhdessä muiden kanssa Jumalan asumukseksi hengessä. Yhdessä muiden kanssa. Ei ole nyt vaatto joku oma kuppikunta ja me olemme ainoita oikeita. Kuule, on monenlaista seurakuntaa ja kirkkokuntaa ja yhdistystä, jotka on saman Jeesuksen omia. Yhdessä muiden kanssa. Jos täällä on joku semmoinen, joka ei kuulu vielä mihinkään seurakuntaan. Jos ei sulla ole seurakunta kotia, niin äkkiä tee parannus ja liity seurakuntaan. Se on valtava paikka. Siellä sä saat kasvaa Jumalan pyhän hengen alla. Siellä sä saat sisaria, veljiä ja siellä sä saat tehtäviä, saat palvella sitä seurakuntaa ja Jumalaa ja kaikkia. Ja tämä on tarkoitettu, että hänessä tekin rakennutte yhdessä muiden kanssa Jumalan asumukseksi hengessä. Ja siellä saa nuorempikin uskovainen vahvistusta ja vanhempi ja kaikki, joka ikäinen. Mutta se kuuluu. Se on synti olla kuulumatta mihinkään seurakuntaan. Se on aivan, Jumala ei tykkää semmoisesta ollenkaan. Se on irtolainen, ihan samanlainen kuin ennen oli irtolaisia tuon rappukäytävissä ja lehtilaatikoissa ja kaikessa, niin ei ollut minkäänlaista kämppää. Samanlainen hengellinen irtolainen on ihminen, joka ei kuulu mihinkään seurakuntaan. Ja se on huono homma, ne. Ja semmoinen ihminen on yleensä ylpeä. Sille ei kelpaa joku seurakunta, kun se, ja siellä on semmoista, ja siellä on sitä, ja siellä on tätä. Ne. Ihan niin kuin se itse olisi nyt niin pyhä sitten, että sillä lailla. Joo, mä menen johonkin toiseen seurakuntaan, kun siellä on sitä. No pilallahan se sen jälkeen jo sitten menee sinne. Eihän sitä sillä lailla, kuule, me ollaan syntisiä ihmisiä. Meidän luontomme on syntinen ja se koko aika pitää olla Jeesuksen verellä pesty. Ja koko aika pitää niin kuin olla, että voi puhdistaa Jumala mua verelläsi ja pese sillä lailla. Halleluja. Katsotaan siellä hebrealaiskirja 9. luku. Me puhuttiin vähän vanhan liiton asioista ja käskyistä ja säädöksistä, mutta nythän me ollaan tässä uudessa liitossa, mistä jo äsken puhuttiin. Että hebrealaiskirja 9. luku sanoo näin. Ensimmäisellä liitolla oli siis Jumalan palvelusta koskevat säädökset ja maallinen pyhäkkö. Ilmestysmaja oli valmistettu niin, että siinä oli etumainen osa. Siinä oli lampun jalka, että pöytä ja Jumalan eteen asetetut leivät, sitä kutsuttiin pyhäksi.
ja toisen esilipun tai esiripun takana oli se osa, jonka nimi on kaikkein pyhin. Siellä oli kultainen suitsutusastia ja kauttaaltaan kullalla päällystetty liiton arkku, jossa oli kultainen mannaa sisältävä astia. Aaronin versonus sauva sekä liiton taulu. Arkun päällä oli kirkkauden kerubit varjoamassa siivillään armoistuinta. Näistä ei nyt ole syytä puhua yksityiskohtaisesti. Kun nyt kaikki on näin järjestetty, papit käy joka päivä ilmestysmajan etumaisessa osassa toimittamassa Jumalan palvelusta. Mutta majan toiseen osaan menee ainoastaan ylipappi ja sekin menee vain kerran vuodessa ja silloin mukana on verta, jonka hän uhraa itsensä ja kansan tahottemien syntien tähden. Näin pyhä henki osoittaa tätä tie kaikkien pyhimpään ilmoittamatta niin kauan kuin majan etumainen osa on vielä olemassa. Tämä on nykyistä aikaa tarkoittava vertauskuva. Sen mukaisesti kyllä uhrataan lahjoja. Ja uhrataan uhreja, mutta ne ei voi tehdä uhraajaa omassa tunnossaan täydelliseksi. Nämä menot, kuten ruuat, juomat ja erilaiset pesutkin, ovat vain lihan sääntöjä, jotka ovat voimassa uuden järjestyksen aikana. Ja nyt tulee tämä pointti. Mutta Kristus ilmestyi tulevan hyvän ylipappi. Halleluja! Suuremman ja täydellisemmän majan kautta, joka ei ole käsin tehty ja joka ei ole tätä luomakuntaa. Hän meni ei pukkien eikä mullikoiden veren kautta, vaan oman verensä kautta kertakaikkisesti kaikkein pyhimpään sai aikaan iankaikkisen lunastuksen. Halleluja! Voi valtava, meillä on nyt pelastaja. Meillä on nyt lunastaja, joka kerta kaikkisella uhrilla uhrasi itsensä. Ei tarvitse vaan, että saadaan synnit anteeksi kerran vuodeksi ja taas pitää mennä uudelleen, vaan hän on kerta kaikkinen uhri. Ja jos kerran pukkien ja härkien veri ja hiehon tuhka saastuneiden päälle vihvottuna pyhittää ulkonaiseen puhtauteen, kuinka paljon ennemmin Kristuksen veri, hallelujaa. Hänen, joka iankaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistaa meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Mä tuossa jo mainitsin sitten kuolleista papista ja sillä lailla. Ajattelen ne teot, vaikka ne kuinka yrittää ihminen, joka ei itse ole kokenut Jeesuksen veren voimaa. Jos se itse on uudesti syntynyt ylhäältä elävään toimeen. Ne on kuolleita tekoja ja ne ei jaksa kauaa tehdä. Ne ei jaksa kauaa tehdä sitä. Ne tekee sen määrätyn määrän, ne tekee rutiin, ne on niin kuin virkamiehiä siellä ja sillä lailla. Mutta täällä kun Kristus sitten sanoo, puhdistaakaa meidän oman tuntumme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Ja silloin meidänkin teot, ne on eläviä tekoja, kun me ollaan koettu tämä Jeesuksen verenvoima elämässämme. Ja sen takia mä sanoin, että mulla ei koskaan samanlaista päivää. Aina on erilainen päivä, kun Jumala siunaa ja antaa potkua siihen päivään ja saa mennä. Eikä tarvitse valitella. Nyt sanotaan näin. Kristus on siis uuden liiton välimies. Hänen kuolemansa on tapahtunut lunastukseksi ensimmäisen liiton aikaisista rikkomuksista, jotta kutsutut saisivat luvatun iankaikkisen perinnön. Ja missä testamentti on, siinä on sen tekijän kuolema näytettävä toteen. Testamentti astuu voimaan vasta kuoleman jälkeen. Se ei milloinkaan voimassa teki. No nyt sanotaan näin, että sen tähden ei myöskään ensimmäistä liittoa vihitti ilman verta. Aina on ollut tämä veri siinä ja uhrattu karitsoita ja härkiä ja kaikkea. Kun Mooses oli lukenut koko kansalle nämä lain käskyt, hän otti sonni mullikoiden ja pukkien verta sekä vettä, helakanpunaista villaa ja isoppikorren, vihmo sekä itse kirjan, että koko kansa. Sanoin, tämä on se liiton veri, jonka Jumala on teille säätänyt. Samoin hän vihmoi verellä myös ilmestysmajan ja kaikki Jumalan palvelukseen kuuluvat esineet. Lain mukaan melkein kaikki puhdistetaan verellä. Eikä anteeksi antoa ole ilman veren vuodatusta. Joku voi sanoa, että se on niin veristä se evankeliumi. Se on. Mutta ilman veren vuodatusta ei ole anteeksi antoa. Ajattele Jumalan pojan pyhä kallis synnitön sovintoveri. Vuosi Golgatan ristillä.
Ja nyt kun me uskon kautta turvaamme tähän Kristuksen sovintovereen, pyydämme sitä, se puhdistaa meidät. Se antaa meille suojamuurin kaikkeen syntiin ja saastaa vastaan ja rikoksiin. Se on valtava, pyhä, kallis sovintoveri. Jumalan pojan veri vuotaa meidänkin sisimpäämme. Me pyydetään sitä ja se puhdistaa meidät kaikesta saasta. On siis välttämätöntä puhdistaa taivaalliset kuvan tällä tavoin, mutta itse taivaalliset on puhdistettava paremmilla uhreilla kuin nämä. Siksi Kristus ei mennyt käsin tehtyyn pyhäkköön, joka on vain sen oikean kuva, vaan itse taivaaseen ilmestyäkseen nyt Jumalan kasvojen eteen meidän hyväksen. Ajattelee, kun Kristus itse ristillä tapettiin ja haudattiin ja kolmantena päivänä hauta oli tyhjä. Hän meni sinne taivaaseen, nousi ylös, sanotaan näin, Jumalan kasvojen eteen meidän hyväksemme. Aina on ollut se, että Jumala rakastaa ihmistä, jonka hän on eräänä päivänä tehnyt. Hän se Jumala olisi tämmöistä ihmistä koskaan tehnytkään, jos se taas semmoisen hänen rakkautensa kohde. Mutta ihminen itse on niin monta kertaa mokannut ja lähtenyt tekemään syntiä ja lähtenyt palvelemaan epäjumalia ja kaikkea muuta. Vaikka tämmöinen elävä Jumala, joka on ilmoittanut sanansa tässä Jumalan sanassa ja ilmoittanut sen monella tavalla ja niin vakuuttavalla tavalla ja antamalla oman kalliin poikansa meidän syntiemme sovituksen. Tässä sanotaan näin, että eihän mennyt uhratakseen itseään monta kertaa, niin kuin ylipappi menee kerran vuodessa kaikkein pyhimpään mukana vierasta verta. Muutoinhan hän olisi pitänyt kärsiä monta kertaa maailman perustamisesta asti. Nyt hän on ilmestynyt vain kerran maailman aikojen lopulla poistaakseen synnin uhraamalla itsensä. Jumala haluaa, että synti poistetaan. Jumala ei halua, että täällä on syntiä keskenään. Hän on uhrannut poistaakseen synnin uhraamalla itsensä. Ja niin kuin ihmiselle on määrätty, heidän on kerran kuoltava ja sen jälkeen tulee tuomio. Samoin on Kristus kerran uhrattu, jotta hän ottaisi pois monien synnit ja hän ilmestyy toisen kerran. Ei enää synnin tähden, vaan pelastukseksi niille, jotka häntä odottavat. Halleluja! Haluan täältä vielä kymmenestä luvusta näin, että jakeesta 15. Todistaahan se meille myös pyhä henki, sillä ensin hän sanoo. Tämä on se liitto, jonka minä teen heidän kanssaan näiden päivien jälkeen. Sanoo Herra, minä panen lakini heidän sydämensä, kirjoitan ne heidän mieleensä. Nyt ei ole enää sitä vanhan testamentin lakia, mitä se Mooseks antoi, vaan nyt on uuden liiton laki, tämä armotalouden laki. Täällä, että minä panen lakini heidän sydämeensä, minä kirjoitan ne heidän mieleensä. Ja sitten heidän syntejä ja laittomuuksia minä en enää muista. Missä nämä on annettu anteeksi, siellä ei enää tarvita uhria synnin edestä. Ja meillä on siis, veljet, rohkea luottamus siihen, että Jeesuksen veren kautta meillä on pääsy kaikkein pyhimpään. Halleluja! Uutta ja elävää tietä myöten, jonka hän on vihkinyt meille esirippuun oman lihansa kautta. Ja koska meillä on suuri pappi Jumalan huoneen hallitsijana, astukaamme esiin vilpettömin sydämen. Täydessä uskon varmuudessa, sydän vihmottuna puhtaaksi, pahasta omasta tunnosta, ruumis puhtaalla vedellä pestynä. Pysykää järkähtämättä toivon tunnustuksessa, sillä lupauksen antaja on uskollinen. Pitäkäämme huolta toisistamme, huomatkaa. Se on meidän homma tehtävämme. Pitäkäämme huolta toisistamme, rohkaisuksi rakkauteen ja hyviin tekoihin. Älkäämme jättäkö yhteistä kokoontumistamme, niin kuin muutamien on tapana, vaan kehottakaamme toisiamme entistäkin enemmän, kun näette tuon päivän lähestyvän.
Jumala haluaa, että me uskovaiset kokoonnumme yhteen. Meillä on paikka, missä me kokoonnumme. Tässäkin on nyt tänään seurakunta koolla. Se on aina seurakunta koolla, missä on 2 tai 3 tai enemmän väkeä. Jumala laskee siunauksen. Jumala kuuntelee ja katselee tätä tapahtumaa tänään. Se näkee meidän jokaisen sydämen ja jokaisen ajatuksen, mitä meillä on ajatuksen. Ja se näkee täällä tänä päivänä meidät jokaisen ja tuntee, kuka on hänen omansa ja kuka ei ole. Tässäkin, mitä mä oon puhunut, vähän puhutaan siitä, kuinka Jeesus tulee eräänä päivänä takaisin. Ja Jeesus, kun tulee takaisin, niin hän ottaa vain omat lapsensa, ei hän ota muita lapsia. Vaikka kuinka yrittäisi siihen joukkoon päästä mukaan, siihen ei pääse, jos ei ole Jeesuksen verellä pessy. Jos ei synnit ole anteeksi annettu, niin kuin me Ilpokaskin jutetaan, että aina pitää olla valmis. Aina pitää olla verellä pesty, Jeesuksen verellä pesty, että me saataisiin sillä lailla olla Jumalan verellä. Mutta en mä enempää puhu tässä tänään, että aletaan tässä rukoilemaan ja siunaamaan ja muistetaan sitä yötä siellä, kun ne saa julistaa evankeliumia. Ei sekään aina varmaan herkkua ole siellä, mutta se on valtava herkku, kun joku syntinen kääntyy Jeesuksen tykö ja antaa elämänsä Jeesukselle. Se on jotain, se on semmoista, mitä ei, niin kuin, ei sitä voi niin kuin oikein sanoin kokea. Mutta sä saat itse kokea se, jos sä lähdet julistaa evankeliumia ja opettaa ihmisille tätä pelastuksen tietä. Ja saat rukolla sitten, sä näet, kun se ihminen kääntyy Jeesuksen puolelle. Mutta kehotan, jos täällä on tänään joku, joka ei tunne Jeesusta, tai jos on muuten asiat solmussa, että sä tunnet, että sulla ei ole pelastusvarmuutta sydämessä tänään, niin tänään me voidaan rukoilla ja mielellään rukoilla sun puoleen. Saisit kääntyä tämän Jumalan puoleen. Tehdä täyttä parannusta elämään. Mäkin joudun tekemään joka päivä parannusta elämässä. Mä joudun joka päivä tulee Jumalan tykö ja mä mielelläänkin tulee Jumalan tykö. Mä aloitan aamu jo sillä, että mä oon Jumalan tykönä aina. 4:30 nousen yleensä joka päivä ylös ja rukoilen Jumalaa ja luen sanaa ja etsi hänen kasvojaan ja haluan kuunnella, mitä hän mulle puhuu. Ei koskaan Jumala puhunut mulle vielä mitään tuomion sanoja. Ei koskaan Jumala ole syyttänyt mua eikä antanut keppiä eikä mitään semmoista. Vaan se yrittää mua saada liikkeelle rakkauden kautta. Tartuttaa sitä valtavaa rakkautta, mitä hän vain omistaa. Ja mitä, ajatelkaa, mikä rakkaus se on, että sä oot kokenut pelastuksia ja mä oon kokenut pelastuksia. Katuojasta tullaan uskoa kuule ja omaisuutta ei ole minkäänlaista. Ja tänä päivänä on niin valtava hyvä olla, että silloin kyllä se on valtavaa rakkautta, että Jumala on nähnyt sut ja nähnyt mut ja pelastanut ja nostanut. Ja näkee sutkin, joka et ole vielä pelastunut. Amen. Rukoillaan tässä. Jos haluat, että muistetaan rukouksissa, niin voit kohottaa kätes ylös ja muistetaan sua sitten. Joo, ja sitten rukoillaan ihan henkilökohtaisestikin vielä täällä sitten tämän tilaisuuden jälkeen. Ilpo varmaan vähän vielä laulaa ja sillä lailla. Mutta kyllä mä kehotan, että tämä on semmoinen tie. Tämä on semmoinen tie, että tälle kannattaa kääntyä ja mennä. Ja Jumala on rikas antaja kaikille, jotka häntä avuksi huutavat. Sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Että sun täytyy tunnustaa suullasi Jeesuksen Herraksi ja sillä uskot sydämessäsi, niin kuule, sä oot kokea tämän pelastun. Jeesuksen veren kautta. Aika on lähellä. Jumala lähettää poikansa. Noutamaan omansa. Oletko verellä pesty tänä iltana? Onko syntisi anteeksi annettu? Jumala tahtoo hyvää, Jumala tahtoo pelastaa, Jumala tahtoo parantaa, Jumala tahtoo täyttää pyhällä hengellä, Jumala tahtoo antaa siunauksen sateet, halleluja, Kristus on antanut itsensä meidän syntiemme tähden, hänen vereen
vereensä on vuotanut, halleluja. Häntä kidutettiin, häntä pilkattiin, hänet tapettiin kamerassa katanaa. Sen tähden, että sinä ja minä saisimme elämän. Abosselebore katanabasha. Ota tänä iltana vastaan Jumalan arvo, kamerassada. Et koskaan tiedä, jatkuuko elämä tämän jälkeen. Basadabo. Nyt on otollinen aika. Katso, nyt on pelastuksen päivä. Herra, siunaa tätä joukkoa, halleluja. Siunaa väkevällä tavalla Jeesuksen nimen ja Jeesuksen veren kautta. Ja Herra, tee näistä ihmisistä, jotka tänään täällä koolla, oikein väkeviä Jumalan sotureita, halleluja, jotka menee eikä meinaa, halleluja, jotka rakastaa sinua, Herra, jotka riippuu sinussa kiinni ja jotka kuulee sinun ääntäsi, halleluja, Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen veressä. Ja kiitos, että meillä on sota, ei toinen toisiamme vastaan, vaan sielun vihollista vastaan, tämän maailman ruhtinasta vastaan, halleluja, Jeesuksen nimen ja Jeesuksen veren kautta. Ja jää siunaamaan meitä jokaista väkevällä tavalla. Amen.